No niin, Valensinööri, terve. Mä en ole koskaan oikein ymmärtänyt tätä koppimönkiä touhua, että se on oikeastaan vähän kaikki vaan vikana, että mä oikein tiedä, että mistä aloittaa, mutta mulle tuli mahdollisuus kuitenkin testata tämmöstä, niin katsotaan, onko mun ennakkoluulot täysin oikeita vai muuten vaan oikeita. Jos nyt aloitetaan siitä kaikista ilmeisimmästä ongelmasta, mikä näissä mun mielestä on, niin mä saan siis jäätävän kalliita vehkeitä. Siis mä oon ymmärtänyt, että kun ostat uuden tämmösen, niin se on käytännössä semmosen normi pienen henkilöauton hinta, että voidaan puhua että ne liikkuu siellä ne kalliimmat ainakin jossakin 20-30 tonnia luokassa, niin ei siinä ole yhtään mitään järkeä, koska vähänkin kun tätä katsoo lähempää, niin tämähän on semmonen, mitä mä voisin autotallissa rakentaa suurin piirtein tämmönen laite. Ja tuntuu, että käytettynä näitä aika huonosti on vielä tarjolla. Onhan nämä nyt jonkun aikaa tässä nyt ollut tämmönen juttu nuorison keskuudessa, mutta silti niin semmosia järkevähintaisia ei nyt aivan kauheasti tunnu olevan. Että vaikea on hahmottaa, että onko tämä nyt sitten oikeasti niin mahtava laite, että tästä kannattaa maksaa semmosia summia, jos vertaa vaikka, että jos täällä nuoriso liikkuu, että miten paljon halvempi se mopo on, että jollakin tonnilla saatte hyvän käytetyn mopon ja näin, mutta sitten tästä pitää maksaa todella moninkertaisia summia, että saat ajaa tämmöisellä. Ja tuntuu myöskin, että niitä normimönkijöitäkin saa käytettynä sentään jo jonkinmoisella hinnalla. Nekin on mun mielestä ylihintaisia laitteita suhteessa siihen, mitä ne on, mutta että sitten jos siihen pannaan tämmönen laatikko päälle, niin se yhtäkkiä se hinta pomppaa aivan eri sfääreihin, mikä tuntuu tietysti aika rajulta näin yhtäkkiä. No yksi juttu näissä kanssa on sellainen, mitä on ymmärtänyt, että nämä vie aivan järkyttävästi bensaa. Nämä kai tyypillisesti on bensakoneella yksmukisella ja se on siis jotakin tyyli 15 litraa satasella vissiin, mitä tällainen hörppii, että ei tämä nyt varsinaisesti mikään kauhean taloudellinen ole myöskään käyttää. Kallis hankkia, kallis käyttää, niin kuulostaa houkuttelevalta. Vielä nyt tämän osalta ei ole tietoa, että paljonko tämmöinen kuluttaa, mutta näin on ainakin tuolla töissä kollegoilta kuullut, jolla tämmöisiä on jälkikasvulla, että se on aika miehekästä se kulutus. Mähän on siis tuolle jälkikasvulle jo heti kauan sitten ilmoittanut, että meille ei ainakaan tällaista tuu, eikä tuu myöskään mopoautoa, että kaksipyöräisillä mennään, että jos huvittaa jollakin muulla kuin polkupyörällä ajella, niin se on sitten se mopo kautta skootteri tai joku muu, mikä on mahdollinen, ja sellainen meillä on tuossa aiemmin hankittukin, mutta että tässä en ole nähnyt kyllä mitään tolkkua, niin varmaan pärjätään aivan hyvin kyllä ilmankin. Nämä on kyllä siis myös melkoisen äänekkäitä laitteita, että ei varsinaisesti mikään naapureittenkaan riemu tämmöinen kyllä ole, että en voi ymmärtää, että miten tähän ei parempaa äänenvaimennusta saa tehtyä, että onhan tuolla korin alla tilaa, että sinne voisi vaikka 2 vaimeninta laittaa, jos siltä tuntuisi, mutta jostain syystä näin ei tehdä, niin no, kuunnelkaa nyt vaikka. Tällaista pätkivää putputusta sieltä kuuluu. Tommonen yksi vaimen niin sieltä löytyy ja sieltä se sitten putputtelee tulemaan. Koska moottorihan on tossa. Sylinteri näkyy tänne taaksepäin tossa ja joku joustoliitos on vain tossa välissä ja sitten on se vaimen niin tuolla. Varmaan periaatteessa jossain maatilalla tämmönen voi olla ihan hyödyllinenkin, kun tässä nyt on kuitenkin toi pieni lavakin tuolla, että en mä tiedä. Jos on sellaisia niitä vanhan mallin heinäpaalia, niitä sellaisia kantikkaita, niin ehkä sinne voi 1-2 heittää tuonne lavalle, mutta en mä tiedä käytetäänkö niitä enää missään. Ei sinne pyöräpaalia ainakaan voi heittää tuonne lavalle. Mutta sitten jotakin mitä näkyy niitä känämillä ainakin niitä semmosia, että se lava näyttää olevan vähän semmonen pieni pakollinen koriste siellä takana, että sinne ei sitäkään vähän saa mitä tuonne vaikka saa. Jossakin Polariksissa on nähnyt, että on kanssa tämmönen vähän isompi toi lava tuolla, ne on kanssa tämmösiä pikappityylisiä, ainakin osa niistä, mutta että tuntuu, että semmoset sitten osa on semmosia sporttimalleja tavallaan, että niistä on kaikki tämmöiset hyötyominaisuudet jätetty aika vähälle. Täällä nyt ehkä vähän voi vielä jotain tehdäkin ja ehkä semmonen, että farmilla helppo hypätä tuonne ja ajaa sitten johonkin sinne maneesille viemään se heinäpaali sinne tai jotakin muuta, niin en tiedä, ei ole kokemusta. Mutta eiköhän tutustuta nyt, että minkälainen laite tämä on, minkä mä sain nyt testattavaksi. Aloitetaan vaikka siitä, että kuutiothan nyt vissiin näkyy niin kuin tuossa, eli 550, niin kone on sitä luokkaa. Eli onhan se nyt ihan hyvän kokoinen niin kuin
sinällään se, jos ajattelee, niin kuin, että mopos on 50 ja tässä on sitten 500 lisää, mutta onhan tässä nyt niin kuin, tätä massaakin aivan eri lailla sitten kuljetettavaksi kyllä. Joo, tämähän on tosiaan niin kuin Trapper-merkkinen, mutta se on vissiin vaan se markkinointinimi, millä tätä tänne meille päin tarjotaan, että se virallinen nimi Hisun tai Haisan, en tiedä kumpi se nyt sitten on, niin, tai mikä se onkaan, mutta se ei ehkä kuulosta niin myyvältä täällä, niin sen takia sitä on varmaan vähän vaihdettu. Onko se niin kuin korkea aurinko, Haisan, sitäköhän ne on hakenut. Ja tuolla Aasiassa on semmoisia niin erikoisia tapoja nimetä juttuja, niin vähän tämmöinen jännä. Mutta mä oon ymmärtänyt, että tämä on niin kuin siellä niin kuin sitä matalampaa kastia tavallaan esimerkiksi CF-Moton kanssa ja sitten siellä Canami on sitten ja sitten se Polarisko sitten on se Kukkulan kuningas vai miten nämä menee, voitte kommenteissa kertoa sitten mulle tarkemmin, kun en aivan niin kauhean hyvin tiedä, mutta jotenkin näin se kai menee, että tää on vähän niin kuin se hinnat alkaen tyyppinen ratkaisu ehkä. Tuossa keulassa näkyy vähän tätä varustelupuolta, eli vinssi tähän on laitettu, en tiedä onko kuulunut tavallaan pakettiin vai sitten erikseen otettu, voi olla, että on otettu erikseen sitten tohon, niin en tiedä millainen se on, en tiedä uskaltaako kokeilla. Mutta sitten on näköjään tämmöinen lisäpitkä laitettu tuohon keulille kanssa, että tuolla kyllä niin varmasti näkee. Että en tiedä millaiset noi orkkisvalot tavallaan sitten on. Ehkä voisi veikata, että ei ne nyt aivan kuuhun mennä varmaan. Siellä näyttää olevan joku LED-polttimo tuolla. Välttämättä en saa kameralle näkyviin tuolta umpion sisältä, mutta että semmonen, en tiedä onko orkkis vai onko. Melkein voisi veikata, että siellä on ehkä ollut joku H4 alkuperäinen ja sen on sitten joku vaihtanut sinne. Mutta tää on kyllä hyvä tosiaan, että näkee jo nyt niinku sen paikan, mihinkä on saapumassa niinku minuutin päästä tällä vehkeellä. Tähän yksilöön on pantu ihan tämmöiset hyvännäköiset kitkapyörät alle. No kumhot, mutta varmasti aivan riittävät tähän käyttöön. Ja tässäkin kai orkkiksena on semmoiset ihan mönkijän nappulapyörät sitten, mutta varmasti talvikäytös hyvät ja vois veikata, että kyllä nämä varmaan kuluttaakin vähemmän ja on myöskin mukavammat ajaa sitten. Se on aika jännä, miten nämä niin ajokorttihommat näissä menee, että tämä nyt taisi olla niin T1-luokan vehje tämä, mikä tarkoittaa, että tätä saa ajaa traktorikortilla. Eli pelkät kirjalliset ja se on siinä korttitaskus ja sitten vaan päästelemään tällä ilman mitään inssiä tai muuta. Ja osa mönkijöistä sitten taas on niitä T3, mä en tiedä onko näistä koppivehkeistäkin vai onko ne sitten vaan niitä normimönkijöitä, mitkä menee 60, niin niihin taas sitten piti ajaa niin kuin vissiin mopoautokortti, joka sitten taas on huomattavasti isompi, kalliimpi operaatio. Siinä on inssit ja ajotunnit ja näin päin pois, niin se on aika jännä. Molemmat kulkee 60. Sitten taas mopoa ajetaan mopokortilla, joka on sitten taas eri asia. Ja sitten löytyy vielä ne tieliikennemönkijät, jotka menee 80 ja niillä ajetaan taas sitten P-kortilla. Että onhan tässä monenmoista. Ohjaimet on aika yksinkertainen. Siellä on pieni hanskalokero. Sitten täällä ratti on tommonen sporttimallinen. Tuo lienee originaali varmaan. Ja sitten tuossa on toi variaattorin vaihdevipu. Siellä on pakki ja sitten on high ja low eteenpäin. Siellä on mittaristo ja sen alta löytyy sitten näitä erinäköisiä vipuja. Nämä on ihan tämmöisiä keinokytkimiä. Aika yksinkertainen systeemi kaikkinensa. Löytyy myöskin täältä. Tuossa oli niinku 2 USB-paikkaa. Ei ole vielä USB-C, mutta on A-ta. Ja tuossa on sitten vissiin ihan normaali 12V ulosotto tossa. Joo, tupakin sytytin liitäntä niin sanotusti. Mutta tuossa on vinssille käyttö tossa. Sitten löytyy hätävilkkua. Tuolla saa etutasauspyörästön lukkoon. Siinä tuossa varoiteltiin ainakin ohjeessa, kun katsoin, että ei kannata välttämättä kokeilla liukkaalla kelillä päästellä kovaa vauhtia, jos tuon päällä voi tulla mielenkiintoista ohjautuvuutta tai sen puutetta. Sitten on 2 tai 4 veto, että mennäänkö takavedolla vai sitten nelivedolla. Tuosta saa pitkiä valoja päälle ja tuossa on sitten toi lasinpyyhkiä ja sitten kun paino vielä vähän lisää, niin sitten oli toi pissapojan käyttö myös samassa. Vilkut on sitten tossa, ei ole kauhean käytännöllinen, että tosta pitäisi sitten kääntyessä painella noita päälle, että vähän tommonen niinku englanniksi sanotaan afterthought, että en tiedä miten vaikea se vilkkuviiksi olisi sitten saada toteutettua, mutta ei ole ilmeisesti haluttu. Ehkä tuon ajan kanssa oppii, että kumpi on kumpaan suuntaan, niin sitten siitä voi sokkonakin tuosta painella. Mutta muuten ehkä vähän niin kuin jopa vaarallinen, jos joutuu katsomaan, että mihinkä suuntaan tuota pitää kääntää.
Niin ja tietysti puhaltimen käyttökytkin on sitten tuossa ja toi vihreä valo on jonkinlainen lämmitin sitten, että alkaa tulla muutakin kuin aivan raakaa ulkoilmaa sitten sieltä. Polkimet on siellä ja käsijarru on sitten täällä tuolla kulmassa jalalla käytettävä. Kyllähän tämä niin ilmanvaihdon huono puoli on se, että tuolla on joku räppänet tuolla tuon boksin kylissä ja tosiaan noin puhaltimen suuttimet tuolla ylhäällä on tommoset pyörylät vaan, että voisi kuvitella, että se tuulilasin huurtuminen saattaa olla jonkinlainen ongelma tuommoisella toteutuksella. Katsotaan tonne mittaristoon vähän. Pistetään tuolta virtoja päälle. Siellä on vaihteen merkkivaloja, pitkien merkkivaloja, on käsijarrun merkkivalo. Moottorin vikavalokin löytyy, sehän on aina kiva ystävä. Ja tuolla on sitten info tuolla keskellä, että nyt ollaan vapaalla ja näkyy vähän, että mitä on kytkettynä tuolta, että jos laittaa tuosta nelivedon päälle, niin näkyykö se täällä jotenkin? Joo, tuolta lähti niinku edestä. Noin, sinne tuli tuo mollukka tuonne niinku etutasauspyörästön kohdalle. Tuosta pois ja sitten jos tuosta lukitaan toi, ei se varmaan tee mitään nyt kun panna sen neliveto, sitten lukko tonne eteen. No, nyt se kääntyi niinku tonne oikealle tuolla tavalla. Tuossa on joku modenappi, niin täällä oli trippi ja tuossa on sitten ajetut kilometrit. Ei tämä aivan loppu vielä tämä vehje ole, eli tää oli joku 3 vuotta vanha vissiin ja alle 5 tonnia ajettu. Mutta jos sitä kävisi pienen lenkin nyt ajamassa ja en yhtään tiedä pystyykö siinä mitään ääntä tallentamaan siinä ajon aikana, mutta kokeillaan ja tullaan sitten auton ulkopuolelle höpöttelemään kokemukset, jos ei siellä mitään saa tallennettua. Näin. Jälkikäteen nähdään sitten, että kuulitteko te yhtään mitään, mitä mä täällä puhuin. Toi puhallinkin pitää aika kovaa ääntä kyllä. Pidetään se nyt ainakin pois päältä. Nyt ollaan tosiaan tämmöisessä aika autenttisessa ympäristössä tällä vehkeellä. Sieltä niin. Ja hyvinhän tää lähtee niinku liikkeelle. Et se 550-kuutioinen kone, niin kyllä se tätä työntää ihan hyvin. Et melkein tekisi mieli sanoa, että siinä voi joku mopo jäädä taakse, kun tällä lähtee paikaltaan. Mutta totta kai sähköinen rajoitinhan tässä sitten tulee vastaan, että nämä ei yli 60 saisi kulkea, niin tämäkään ei varmasti sitten mene. Mä en tiedä tuosta perästä myöskään, että onko se avoin vai onko toi perä niinku lukossa jatkuvasti, että ainakin ilmeisesti tuossa tuttavaperheessä on tämmönen CF-moto-laite, niin siinä oli ilmeisesti jatkuva lukko mun mielestä niinku ihan tehtaalta, ettei oo kempattu, mutta kuitenkin tästä en tiedä. Ja nyt ajellaan tuollaista noin 50 tässä. Tältä se kuulostaa. Täällä on välillä tämmöstä aika mössöstäkin tämä tie, niin kuin näkyy, että voi olla, että pitää laittaa neliveron
mielenkiintoinen, että se on tässä niinku keskialueella aika tämmönen looginen. Heti jos kääntää vähän enemmän, niin se on tosi kulmikas. Et siinä on ihan niinku melkein pykälä tossa. En tiedä onko tässä niinku, onko noi pyörän kulmat jotenkin vähän pielessä vai onko se vaan, että kun tää on periaatteessa tarkoitettu semmosilla niinku mönkijänrenkailla tavallaan ajettavaksi semmosilla pyöreillä. Pannaan tämmöset kantikkaat autorenkaat alle, niin tekeekö se sen takia tuokseen alusta, jos sille tavallaan alun perin ajateltu ehkä. Kyllä tää näin kun tässä keikkaa aika paljon. Vaikka sitten taas kun tulee näitä reikiä tiessä, niin sitten se tuntuu, että onpas tosi jäykkä tämä alusta, niin se kuitenkin sitten antaa tossa periksi. Nyt tulee näitä pöykkyjä, niin varmaan huomaatte ja kuulette, että nämä ovet paukkuu, kun nämä on tällaiset niinku, ne on tällaiset just niinku jossakin höyläpenkissä vasaralla ja nauloilla kasattu, eikä ole niin kauhean tiiviitä eikä muutakaan ja klonk klonk klonk. On tässä oma hauskuutensa kun tällä ajaa. Tämä on sellainen, en tiedä oikein kuinka mä nyt sanoisin. Tehdään nyt tässä joku pyörähdys ympäri. Niin, tämä on tällaista vähän grouvimpaa ajamista. Vähän just niin kuin traktorilla ajamista. Kaikki hallintalaitteet siis nämä on tämmöisiä hyvin suurpiirteisiä ja niinku, tämä kaasu on tosi jäykkä ja sitä on vähän vaikea annostella, niinku, just jos vaikka pihassa peruttelee, niin niinku olisi kiva, että siinä olisi vähän niinku sitä tavallaan niinku expoa, että se niinku ei niin ottaisi paljon heti alussa tai sitten ainakin se olisi jotenkin pehmeämpi siinä, että se on niin jäykkä ja näin, niin aika semmosia nykiviä liikkeitä tulee helposti. Mutta onhan tää niinku tämmöiseen ympäristöön tällainen koppimönki on varmaan ihan kätevä, että täällä voisi käydä niinku toki mönkiä muutenkin, niin jos pitäisi käydä jotakin kukkakauraa kattelemassa tai muuten vaan ajelemassa vähän tiluksilla, niin ihan näppärä hypätä tähän ja pöristellä pieniä matkoja. En tiedä miten maastokelpoinen tämmönen koppimönkiä sitten on, että ei varmaan tietysti näillä renkailla, mutta jos tähän laittaisi ne niin semmoiset mutapyörät alle tai ne mönkien pyörät, niin uskaltaako tämmöisellä mennä niin kuin sitten oikeasti vähän semmoiseen huonompaankin maastoon. Tietysti tää on varmasti niin kuin aika leveä ja tämä koppi tuo omat niin kuin mittasuhteensa tähän, ettei tällä niin kuin mahdu ihan mistä vaan. Mutta noin muuten niin on tässä nyt jonkin verran maavaraa ja ehkä toi neliveto ja muu auttaa sitten, että pääsee etenemään. Jaa, nyt täällä tulla muitakin koneita vastaan, vähän isompia. Vähän semmonen fiilis, että mitäs me traktorikuskit, koska traktorikortillahan tätäkin ajetaan, niin tämähän on siis traktorimönkiä. Välillä näkyy, kun tuota mutaa lentää renkaista vähän joka suuntaan, että noin niin lokasujat on semmoista aika viitteelliset, kun ne on siellä niin kuin kaukana ja eikä kovin semmoista peittävät, mutta ei se mitään haittaa. Ei tämmönen vehjä nyt ole tarkoitettu mikään hienosteluun sillä lailla, että tämä saa ollakin kuraani. On tällä ihan kiva sillä pörräillä niin tosiaan pienissä määrin. En haluaisi lähteä tällä kovin kauas ajamaan, mutta niin kuin justiin sitten nuorisoa ajatellen, niin onhan tällä nätti kulkea, kun ei tarvi kastua vesisateissa tai loskas. Ja, et jos pitäisi mennä sillä mopolla, niin mopolla ei välttämättä talvella
paikkaan, niin se on sitten säästöä ajankäytössä jossain muualla aika paljon, koska kyllä siihen niin kuin edestakaisin kuskaamiseen menee sitä aikaa aika paljon. Niin sillä lailla varmaan aika jees. Ja tää on nyt ehkä kuitenkin niin kuin tavallaan paras, mihinkä tämä niin kuin sääntely taipuu tällä hetkellä. Eli kun tätä saa ajaa traktorikortilla, niin okei, se on helppo homma hankkia se kortti ja näin, mutta totta kai sitten pitää treenata oikeasti vähän, että myöskin osaa ajaa. Et se on ehkä toinen puoli, että pitää olla sitten joku, joka opettaa, miten oikeasti liikenteessä mennään. Tää on niin kuin silleen ylivertainen kuitenkin mopoautoihin ja mopoihin ja mönkijöihin verrattuna. Ja saa ajaa 60, mikä on niin kuin suuri etu verrattuna noihin mopoautoihin ja mopoihin, niin sillä lailla niin kuin mun mielestä aivan ymmärrettävä juttu, että näitä ihmiset hankkii, vaikka se hinta onkin järkyttävä. Koska tämmönen video saattaa tavoittaa myös uutta yleisöä ehkä, niin sanotaan, että tilannut ihmeessä mun kanava, jos tykkäät tällaisesta. Mä koitan joka sunnuntai aamulle tuottaa materiaalia ajoneuvoista ja tekniikasta, että jos semmonen kiinnostaa, niin tuu kattelemaan. Ja siellä on kanavalla paljon materiaalia jo ennestäänkin, mitä edelleen on ihan jees sieltä katella. Ja nyt alkaa kyllä vähän niinku tuntua tää ääni sillä, että kun on tässä hetken aikaa ajanut, niin ei tää niin kauhean mukava kuunnella tätä pörinää, että kyllä mä ehkä mieluusti joku laittaisin korviin joku pienet semmoset plugit edes, jos ei muuta, niin sehän on siellä helppo semmonen, vaikka mikä saa kaulaan laitettua semmonen, että saa siitä korviin tai joku tämmönen laittaa tonne hanskalokeroon semmonen, mutta en tiedä, veikkaan, että ei juuri kukaan niin tee, mutta kyllä mä voisin tehdä, koska mä tykkään musiikista sun muusta ja kuulua on ehkä heikennetty tässä matkan varrella jonkun verran, niin en halusi määränsä enempää niin kuin enää heikentää. Tuleekohan täältä niin kuin lämmintä? Pistetään tosta puhallus päälle. No joo, kyllä sieltä nyt tulee tommoista, ei voi sanoa, että tulisi kuumaa, mutta tuollaista niin kuin lämmintä ilmaa tulee tuolta. Mä en ole nyt pitänyt sitä sen kohinan takia päällä, mutta laitetaan nyt. No niin, muuttuuko mulla yhtään ajatukset tämän suhteen nyt tämän lenkin aikana, niin muuttu. Joo. No katsokaa nyt ensin muuten, eikö ole hienosti sotkettu nyt tämä, niin kuin sanoin, niin kyllä sitä lentää tätä kuraa joka suuntaan tuolta renkaista, mutta se kuuluu vähän tähän meininkiin, että sitten oikeastaan niin kuin näkee, että tällähän on jotenkin tehtykin, kun silloin kunnon kurat täällä kyljessä näköjään tuohon kertyy tosi hyvin tuohon lokarin etureunaan tuonne taakse tuota möhnää. Mutta joo, tuossa kun pähkäilin, niin kyllähän tämä tosiaan niin kuin on varmaan niin kuin paras näistä niin kuin nuorison kulkuvälineistä tämmöinen koppimönkiä, että siinä tietysti pitää puntaroida sitten, että onko se niin kuin hankinta- ja käyttökustannukset niin kuin kaiken sen arvoisia, että tämä niin kuin sitten olisi parempi kuin esimerkiksi mopoauto. No mopoauto tietysti on mun mielestä aika ikävä, kun se on semmoinen muovilaatikko, joka niin kuin vähän kun katsoo päälle, niin hajoaa osiin ja sitten kun sillä pääsee vaan sitä 4-5 ainakin virallisesti, voihan niitäkin tietysti virittää, jos haluaa olla jonkinnäköinen hurjapää sitten, mutta näillä saa ajaa 60, niin se on jo aika iso ero, että tuolla taajamassa niin kun ei ole aivan täysin jaloissa. Totta kai sitten jos menee tonne niin kuin maantielle, niin on jaloissa edelleen ja tämmönen toki vie niin kuin tieltäkin aika ison osan tavallaan, tämä on aika leveä, melkein niin kuin pienen auton kokoinen, niin siinä on toisaalta se hyvä puoli, että sitten niin kuin ehkä sitä kohdellaankin vähän niin kuin autoa, että ei kiilata aivan kylkeen kiinni, kun tämä on vähän tämmöinen isomman kokoinen ja näin, mutta myöskin sitten vaatii ohituksilta sen, että se sitten kans pitää ohittaa ihan kunnolla niin kuin sitten koukaten, niin se sitä kautta sitten voi muodostaa jonojakin enemmän, en tiedä. Mutta ehkä se on kuitenkin mun kirjoissa pieni plussa tavallaan tämä isompi koko ja tietysti tämä niin kuin järeys. Täällähän menee kunnon rautaputket tänne niin kuin ympäri ton kopin, että jos tuon heittää katollensa tuosta vaikka, niin mä luulen, että se pysyy kohtuu hyvin muodossansa, mutta tietysti siellä sitten matkustajat varmaan lentelee, koska ihan 3 pisteen vyöt tuolla on tavallista eikä mitään niin kuin 4 pistettä tai enemmän, niin sillä lailla ei ole tietysti aivan toivottavaa, että se menee nurin sitten niin kuin turvallisuusnäkökulmasta. Mutta ehkä niin kuin sen turvallisuudenkin osalta tämä ehkä on niin kuin kärkipäässä, että no kaksipyöräiset on tavallaan, kun niillä pystyy ajamaan sitten tien sivussa ja näin, niin siinä tulee se niin kuin tietynlainen turvallisuus sitä kautta, mutta tässä nyt sitten on kuitenkin jo vähän kehikkoa ympärillä sitten, että tämä jo
ihan heti ehkä aivan solmussa, jos jotakin tämän kanssa sattuu. Millä fiiliksellä mä nyt palautan sitten tämän laitteen niin kuin takaisin näin testin jälkeen, niin ristiriitaisella, mutta toisaalta hyvällä fiiliksellä. Tähän pitää suhtautua, että tämä on niin kuin työkoneen rakenne. Ne ongelmat tulee niin kuin sitä kautta, mitä tässä on. Tämä ei ole niin kuin tehty semmoiseksi niin kuin mukavaksi liikkumavälineeksi, mitä joku auto on. Mutta toisaalta tämä mahdollistaa kyllä niin kuin tosi paljon just nuorisolle sitä liikkumista paikasta toiseen ja näin, ja helpottaa arkea monella lailla, niin on tässä omat hyvät puolensa ja ymmärrän sitäkin puolta kyllä. Ja joo, nyt kun mä tätä lähden tästä palauttamaan, niin ei mun tarvitsekaan palauttaa tätä, kun muistinko mä sanoin, että mähän on ostanut tämän. Joo, kyllä se näin on, että tämä tuli meille tosiaan käyttöön, vähän jekutin siinä alussa, että näin ei olisi, mutta tämä on nyt meidän nuorisolle sitten kulkupeliksi tullut hankittua ja se meni itse asiassa niin, että meillähän on se skootteri ollut aiemmin, se on nyt myyty pois. Nuoremmalle neidille katseltiin, hän toivoi, että hän halusi oikeastaan niin kuin mönkien ennemmin kuin mopoja. Kattelin sitten siinä niitä ihan normimönkijöitä ja ei oikein hyviä löytynyt. Tuossa oli lähellä yksi semmoinen, mikä kerkesi sitten jo mennä, mutta en oikein löytänyt. Ja sitten tuli vaan tuossa jutustellessa sitten vaan erään kerran puheeksi yhden henkilön kanssa, että tämmöinen voisi olla myynnissä. Ja sitten ajattelin, että no en tiedä, olisiko siinä sitten kuitenkin. Ja kävin tätä katsomassa. Ja kyllä me tästä kaupat sitten tosiaan tehtiin, että jotenkin siinä se mun ajatusmaailma kääntyi sitten pienen kuperkeikan ympäri, että tämmöinen tuli hankittua sitten. Toivotaan, että tästä nyt on iloa. Ainakin tuntuu, että toistaiseksi on ollut meillä nuorempi neiti saa kortin tässä ihan vasta lähipäivinä. Toivon mukaan, että vanhempi on tällä päässyt jo pöristelemään sitten. Ja on huomannut, että on kyllä helpottanut mun arkea aika paljon, että ei tarvitse olla kuskaamassa sitten jatkuvasti joka suuntaan. Niin kyllä siinä niin kuin oma arvonsa sillä on, vaikka kyllä mä edelleen olen sitä mieltä, että niin kuin suhteessa tähän, niin kuin, mitä nämä laitteet, niin nämä on järkyttävän kalliita mun mielestä. Mutta no, se on sitten niin. Ehkäpä tästä sitten, tämä on nyt tosiaan 3 vuoden ikäinen suurin piirtein, niin jos tämä on vaikka nyt sitten 3 vuotta meillä, niin ehkä tästä sitten kuitenkin jotakin vielä saa siinä myydessäkin, niin näin mä ainakin toivon. Mutta tämä oli tämmöinen sitten kuitenkin ehkä panostus tähän niin kuin arjen toimivuuteen ja sillä lailla, niin katsotaan kuinka tämän kanssa pärjäillään. Tässähän on takuuta vielä 3 vuotta jäljellä, jos tätä jaksaa niin kuin huolattaa ohjelman mukaan, joka oli kyllä aika tiivis se huolto-ohjelma, että katsotaan nyt onko siinä mitään järkeä, mutta ikinä ei tosiaan tämmöistä meille pitänyt tulla ja niin vain tuli ja katsotaan mitä tulee seuraavalla videolla, niin koittakaa pysyä komiana siihen asti, niin palataan. Moro!